No niin, tervehdys kaikille. Tervetuloa Easoftin kautta Easoft Firasorin webinaariin. Ja aiheena meillä on tosiaan harvinaislaatuinen uusi tuotelaunchaus käytännössä, eli kiinteistöala uusi toiminnanohjausjärjestelmä Easoft Assetti. Ja on meikäläisellekin uusi järjestelmä, mutta Juhala Jarno lupas kertoa enemmän tästä järjestelmästä, niin tervetuloa Juhanalle myös. Kiitos, kiitos. Jees. Ei muuta kuin ota hommaa haltuun. No niin, Meikä toimii tällä niin kuin teknisenä tukena enemmän. se Ja on hyvä, että, autan, kun tulee kiperiä tilanteita. no niin, se Jees, on hyvä. Tuki ja turva. kyllä. Tota, tosiaan tervetuloa myös mun puolesta tähän Airsoft Assetin lanseeraushetkeen. Tämä on itselleni iso juttu, koska mulla on sitten taas niin kompetenssia sieltä käyttäjäpuolelta erinäköisistä aikaisemmista tai muista kiinteistöhuollon toiminnan ohjausjärjestelmistä. Eli aikanaan kun toimin itse kiinteistöhuollon yrittäjänä, niin tavallaan painisin tiettyjen asioiden kanssa siellä, joita nyt on saanut tässä Airsoftilla palvellessani, niin ikään kuin vähän taklata niitä asioita. Ja tulevaisuudessa vaan koko ajan tietysti tuntuu, että tavallaan sellaiset muskelit tässä takana on aika paljon isommat Airsoftin riveissä, koska on tietysti pitkään toiminut ohjelmistoyritys ja ihan todella merkittävä ohjelmistoyritys Suomessa, muun muassa ollut rakennuspuolella, asennus- ja sonaruspuolella. Mutta tosiaan, niin lähdetäänpä käymään eteenpäin tätä, niin pääsen vähän avaamaan, mikä on sitten Airsoft Asset. Hiukan webinaarisisällöstä käydään läpi tuossa kiinteistöalan toiminnanohjauksen tämänhetkisiä haasteita, mitkä niin kuin mulla on, tai mitkä mä oon itse kokenut, mitkä on semmoisia asioita, mitä mun mielestä mitä toiminnanohjausjärjestelmä ei tällä hetkellä kiinteistöhuollossa oikein pystytä hoitamaan toiminnanohjauksen puolesta, tai mitä enemmän olisi tarpeita. Käydään niitä vähän läpi, ja siitä tietysti, että miksi yleensäkin assettia lähdettiin kehittämään. Sitten katsotaan vähän noita ominaisuuksia läpi, katsotaan siitä vähän videoita, että mitä nyt on ja mitä assetin ominaisuuksia on. Yes. Lyhykäisesti Airsoftista yleensäkin. Eli Airsofthan on Airsoft Group, johon kuuluu eri tytäryhtiöitä, eli siellä on Airsoft Asset tai Airsoft Firasor käytännössä katsoen, mutta se on Airsoft, tai Firasor on meillä yksi tuote, ja sitten nyt Asset on uusi tuote, mutta yhtiön nimi on Airsoft Firasor. Sitten on Airsoft ERP, joka on tietysti meidän suurin tuote ja suurin yhtiö myös Airsoftissa, eli nimenomaan tekee toiminnanohjausjärjestelmää rakennus-, asennuspuolelle. Ja taitaa olla ihan, onko jopa suurimmasta päästä ainakin Suomen maassa. Epävirallisesti suuri. Ja paras vai? Ja siihen rinnastettavia sitten näitä muita on Airsoft Docs, joka on tämmöisiä dynaamisia dokumentteja, pystytään tekemään, muokkaamaan ja siirtelemään. Airsoft Maplet on kartta- ja paikannusyhtiö ja ohjelma, sekä sitten Airsoft Link, on keskittyy näihin integraatioihin Airsoftin sisällä. Ja nämä kaikki siis tarkoittaa nyt, eli mihin me muun muassa Assettia ollaan tekemässä, niin me tehdään tämän Airsoft ERP-ohjelman tavallaan kylkeen Airsoft Assettia, eli niillä ominaisuuksilla, mitä Airsoft ERPiin on kehitetty aikaisemmin 10 vuoden ajan, niin niitä samoja me hyödynnetään nyt Assetissa. Ja tietysti resurssit on siellä suuret, mitä koko ajan asiaa ja kehitystä viedään eteenpäin. Niin kuin tällä hetkellä jo noin 1000 asiakkaalle tehdään, niin nyt tulevaisuudessa myös kiinteistöhuolto pääsee nauttimaan niistä ominaisuuksista. Eli asiakasyrityksiä Airsoftilla on reilu 1000,
ja liikevaihto oli vuonna 2024 niin 10 miljoonaa. Perustettu vuonna 2013 ja käyttäjä on tuommoinen reilu 10 000. Dokumentteja täytetään, eli noita Docsin dokumentteja, niin reilu 20 000 kuukaudessa. Toimialana meillä on asennushuolto, rakentaminen ja talotekniikka. No sitten näistä haasteista ja minkä pohjalta tätä assettia lähdettiin aikanaan kehittämään. Mun mielestä ykkönen, halusin nostaa se heti kärkeen tuohon, koska mun mielestä tämä on niin se koko homman clue tässä. Kiinteistöhuoltoala, vaikka se on sitä mielletään helposti, että se on laaja, iso ala, niin kuin se tavallaan onkin. Jokaisessa tuvassa on jonkunnäköinen taloyhtiössä jonkunnäköinen huolto. Ja pääasiassa nykyisin vielä huoltoyhtiö. Mutta sitten jos lähdetään purkamaan tätä ihan asiaa, että mitä mekin on kartoitettu, niin jos meillä on se 1000, Suomessa katsoen 1000 ovea, muun muassa niin kuin meidän potentiaalisia asiakkaita, ja se on kartoitettu aikanaan jostain 200 000 liikevaihdollisesti niin kuin ylöspäin olevia yrityksiä. Ja siellä on 1000 ovea siinä. Ja niistä noin niin kuin äkkiseltään laskettuna tällä hetkellä toiminnanohjausjärjestelmien yrityksiä, jotka hyödyntää toiminnanohjausjärjestelmää, on noin puolet. Ihan verraten siihen, mikä meidän asiakasmäärä ja mitä suurin piirtein kilpailijoilla on, niin uskalla väittää, että siellä on puolet, joilla on joku järjestelmä käytössä. Ellei sitten ole oma järjestelmä käytössä, mutta näitä nyt, mitä markkinoilla tällä hetkellä on. Ja silloin me tullaan siihen 500 yrityksen niin kuin määrään. Ja se on niin pieni määrä, että sen takia niin kuin kiinteistöhuoltoalalla Suomen maassa ei juurikaan ole niin kuin hyvin mittavia ERP:ejä, eli toiminnanohjausjärjestelmiä, koska se on niin pieni markkina, että sinne ei ihan suoraan sanoen ole ihan hirveästi tunkua. Ja nyt oikeastaan se, mikä tässä on se pointti, ja miksi me ollaan tekemässä aika merkittävääkin muutosta tälle alalle, on se, että meillä on nyt tämä Easofti siinä, Easoftin ERP, joka on tehty jo hyvin laajalle, niin että siellä on nyt jo se niin yli 1000 asiakasta Baltiaralla asiakasyritystä, kenellä tätä ohjelmaa on tehty, ja koko ajan vaan kasvaa. Niin tavallaan meillä on valtavat resurssit siirtää nyt niin sitä kautta myös kiinteistöhuollon toiminnallisjärjestelmään paukkuja ja nimenomaan kasvattaa, laajentaa sitä ohjelmistoa. Ja nyt me tehdään vielä tässä kaikille niin iso hyppy siitä siihen, koska ne on jo valmiina niitä ominaisuuksia paljon, mitkä aikanaan on kehitetty jo. Eli tällä hetkellä toisin sanoen kentällä on muuten aika pieniä toimijoita tuon kiinteistöhuollon toiminnallisjärjestelmässä ja toimittajia, ja sen puolen resurssit on tietysti rajalliset. Mutta tämä on niin se juttu, mikä mulle, niin kun itse tulin tähän ja ruvettiin tekemään assettia, niin näin tämän, että nyt tapahtuu ja tapahtuu paljon ja tapahtuu myös nopeasti ja jatkuvalla merkittävällä kehityksellä. No sitten on tuo myynnin taloudenhallinnan työkalu kiinteistöalalle. No kiinteistöhuoltohan ei ole koskaan oikein varsinaisesti myyntiä tehnyt, tai jos joku tekee, niin ehkä isommat yritykset kyllä, mutta hyvin harva muuten niin varsinaisesti myy. Me tehdään asiat monesti tosi tunnollisesti, tosi hyvin, ja luotetaan siihen kasvuun siinä. Niin, ja se on toiminut myöskin. Mutta ikään kuin, että mitä me pystyttäisiin, jos me oikeasti myytäisiin sitä palvelua. Ehkä siihen ei ollut meillä työkaluja myöskään, niin me ei oikein osattu käyttää sitä. Mutta sen puolesta nyt niin kun yleensäkin, että meillä tulee ohjelma tai on ohjelma, jossa on myynnin työkalut, on CRM, on myyntiputket, tavallaan mahdollistaa paljon jo. Ja lisäksi meillä on taloudenhallinnan työkaluja, eli yleensäkin, että me pystytään seuraamaan paremminkin meidän liiketoimintaa ihan jo niin kuin etusivun näytöllä. Ja tämmöistähän ei ole ollut aikaisemmin. Eli me on pystytty vaan monesti, me ollaan pystytty
hallinnoimaan töitä, me ollaan katsottu, että ne keikat tulee hoidettua ja ne on saatu laskutettua, mutta tavallaan siihen se on rajoittunut se kiinteistöhuollon toiminnanohjausjärjestelmissä. Tarkka muokattava tarjouslaskenta hintojen sijaan. No monesti niin kun, monella on Exceleitä, monella on jotain muita laskelmakaavoja tai sitten on ihan hihahintoja, mitä ravistellaan, kun käydään katsomassa kohdetta ja jätetään tarjouksia, niin siinä ei ole mitään standardimaisuuttakaan siinä hommassa, eli tavallaan ne hinnat tulee, ne vedetään mututuntumalla. Monesti en sano sitä, etteikö ne olisi hyviä hintoja tai jotenkin, siellä on se totta kai osaaminen taustalla ja ne pystytään aika tarkkaankin heittämään ne hinnat, mutta siltikin niihin käytetään melko paljon aikaa. Ja se, että nyt meillä on tässä ohjelmassa jo valmiina tarjouslaskentatyökalu, jolla pystytään hyvin tarkkoja laskelmia tekemään. Yksinkertaisuus on ihan siitä, että pystytään tekemään hyvinkin pieniä laskelmia, mutta sitten totta kai laajemmalta, niin se on ihan pystytään pilkkomaan se tarjous hyvin pienin osa-alueisiin ja tekemään erinäköisiä kertoimia laskelmiin, että jos on jotain vaikeusasteita nurmikossa tai pihan rakenteessa tai ihan mitä vaan, niin me pystytään tekemään erinäköisiä laskukaavoja, jolla me saadaan semmoista standardimaisuutta siihen laskentaan. Sekä tarjouksen siirtosopimukseksi sähköisellä allekirjoituksella varustettuna, eli tämä on myös semmoinen, että siinä kohtaa, kun me eka ravisteltu ne hinnat jostain hihasta, me ruvetaan tekemään jollain Wordillä tai vastaavalla sitä tarjousta ja tehdään niitä omia tarjouspohjia ja sitten ne tallennetaan, minne tallennetaan ja siirretään allekirjoituspalveluun, siirretään sopimukseksi, mitä kaiken näköistä tämmöistä. Joudutaan käyttämään monta eri ohjelmaa ja siirtämään paikasta toiseen. Niin nyt tämä, kun on laskettu ekasta tehty se tarjouslaskenta tässä ohjelmassa, meillä on tarjous siitä, se siirretään sopimukseksi ja sopimus saadaan suoraan allekirjoitukseen, josta se palautuu sitten, kun allekirjoitukset on, eli Airsoft Signilla tehty, niin se palautuu taas takaisin asiakkaan tietojen alle arkistoon. Ja tavallaan kaikki saman ohjelman sisällä. Reaaliaikainen kohdekohtainen kannattavuuden seuranta ei ole ollut kiinteistöhuollossa aikaisemmin tällaista. Eli sä pystyt reaaliajassa seuraamaan, mitä kuluja muun muassa sinne asiakkaalle koituu, mikä sen tuotto on. Paljon sieltä niin kuin jää kätöseen kuukausittain. Ja sä pystyt koko ajan seuraamaan, kun tilauksia tehdään, keikkoja tehdään, että mikä oli sen keikan kannattavuus, ja se tallentaa sitä sinne asiakkaan alle, että onko tämä kannattavaa tämä toiminta. Ja sä pystyt seuraamaan sitä siitä ihan etusivullakin. Ei ollut vastaavaa toimintoa aikaisemmin. Sitten on monipuolisten muokattavat dokumentit, dokumenttiarkistot. On myös tällainen, että mitä monestikin oli, että tehtiin niitä erinäköisillä tekstinkäsittelyohjelmilla tai taulukkolaskentaohjelmilla lomakkeita, ja yleensäkään niistä harvemmin tuli ihan niin kuin yrityksen brändin mukaisia, yrityksen logoilla, yrityksen näköisiä. Ja sitten kaikille niitä sit tallennettiin eri paikkoihin, missä milloinkin oli jossain järjestelmissä tai tietokoneella niitä. Mutta nyt on eli Docs-dokumentit, joka meillä on sisällytetty ohjelmaan, niin pystytään räätälöimään oman näköisiä dokumentteja, muokkaamaan niitä ja jakamaan linkkejä. QR-koodilla pystytään ottamaan jostain, avaamaan lomake, täyttämään, jakamaan se jollekin, vaikka isännöitsijälle, ja aina se tallentuu, tai siirtämään vaikka allekirjoitukseksi suoraan, ja samalla se tallentuu sinne sen jälkeen sinne asiakkaan alle arkistoon. Aivan mieletön työkalu, ja mahdollistaa todella paljon kiinteistöhuollossa, koska paljon on erinäköisiä niin kuin lomakkeistoja ja lomakkeita ja tarkastuksia ja mittauspöytäkirjoja ja ihan mitä milloinkin. Saunalappuja, pesutupalappuja, mitä vaan. Sitten on laajat ja kasvavat ohjelmistointegraatiot ja yhdet tunnukset riittää. Eli se, että koko ajan Airsoftin integraatiot
kasvaa, lisääntyy, ja siellä on se Airsoft-linkki, joka niitä muodostaa näitä kumppanuuksia. Ja se, että kaikki saman ohjelman alla pääasiassa, että kun kirjoitetaan yhteen, niin pystytään integraatiota hyödyntämään siellä. Ja tämä on muun muassa semmoinen, mitä kiinteistöhuoltoalalla helposti on kanssa, että kun on monia ohjelmia, sun täytyy kirjautua monen eri paikkaan, koittaa muistaa niitä ja opetella näitä eri ohjelmia käyttämään, niin tässä se on tehty jo nyt mahdollisimman helpoksi. Sitten on tietysti, kun datan määrä on suuri, on erinäköistä dataa, on paljon tietoa, kaiken näköistä. Siis se on tällä lailla myös niin merkittävä ja monipuoli, tai se on niin laaja ja semmoinen monivivaatteinen tuo datan määrä. Ja sieltä kun rupeat etsimään jotain nopeasti, niin tohon se tekoäly, joka sitten taas myöskin tässä kohtaa, kun ollaan niin kun kooltamme Airsoft, on sen kokoinen yritys, että meidän niin kun kynnys jo lähteä tätä toimintaa liittämään meidän järjestelmään niin tekoälyä, niin on huomattavasti helpompaa ja laajempaa. Ja tämä muun muassa on semmoinen, mikä meillä on testikäytössä tuolla asiakkaalla. Sitten on Airsoft ekosysteemin tuomat laajat kumppaniverkostot ihan jo sen ekosysteemin puolesta, eli on se meidän oma ekosysteemi, eli nämä Airsoftin sisäiset yritykset, ja sitten se kumppaniverkosto, joka laajenee koko ajan, ja myös tämän assetin myötä laajenee koko ajan nyt se kumppaniverkosto siellä ympärillä. Niin se, että ei tarvitse niin jokaista lähteä aina, että jos on vaikka joku taloushallinto-ohjelma tai joku, niin lähtee ikään kuin itse välttämättä Airsoftin asiakkaan niin etsimään ja pongailemaan, mitä kaikkea on, vaan meidän kumppaniverkostosta löytyy jo yrityksiä ja voidaan ohjata, että siellä tuohon henkilöyhteyttä ja tuosta tuonne henkilöyhteyttä, kysytäänpä tolta, niin meillä on hyvä tieto siinä ja saadaan helposti yhteydet sinne kumppaneihin. Ja siinä tietysti meidän asiakasyritys on keskiössä siinä ja pääsee niin sanotusti vähän helpommalla. Ja lisäksi 10 tietysti mun mielestä viimeisen kohtana täällä, niin yrityksen arvo kasvaa ja liiketoiminnan siirtäminen helpottuu. Näinä päivinä, kun yrityskauppoja tehdään, mitä vaan voi tapahtua tässä tämmöistä niin kuin muutoksia, niin se, että jos me satsataan siihen toiminnanohjausjärjestelmään, meillä on siellä kaikki data siellä tallessa, me saadaan helposti dataa esille, meillä on siellä tarjoukset, sopimukset, meillä on siellä toi kannattavuuden seurantaa pystytään näyttämään, että näin kannattavia sopimuksia meillä on. Sehän on valtava arvo yritykselle, mitä se antaa. Jos tulee esimerkiksi vaikka, että ollaan kaupoilla ja myymässä yritystä tai ihan mitä vaan, niin täytyy näyttää jollekin, niin on iso. Itse pidän ainakin tosi isossa arvossa sitä. Sitten tästä Airsoftin ekosysteemistä ja yleensäkin näistä ominaisuuksista, mitä täällä on. No, tässä näkyy nyt yleensäkin, että keskiössä Airsoft Asset, eli katsoo Airsoft Assetin asiakasyritys, eli te, toivottavasti tulevaisuudessa. Ja tämän ympärille sitten tietysti rakentuu tämä sisempi kerros, jossa on muun muassa nämä Airsoftin sisäiset kumppanuudet tai nämä yritykset, eli siellä pystytään asiakashallintaa tekemään, erinäköisiä talouden mittareita tai muuta mittareita tarkastelemaan, on taloushallintoa, dokumentointia, kaluston seurantaa, työajan seurantaa, asennuskalenteria, tilausten hallintaa ja tarjousta hallintaa. Ja tämän ympärille tulee sitten tämä ulkopuolisten kumppanien verkosto. Tässäkään nyt tällä hetkellä ihan kaikkia vielä ei ole. Eli on nämä taloushallinnon ohjelmat, on rahoitus ja laskujen seurantapalvelut, on paikannuskarttapuolta, no Mapletti on Airsoftin tuote nykyisin. Sitten on erinäköisiä tämmöisiä mittausjärjestelmiä, kuten JCAD, pystytään pinta-aloja tai laskentoja suorittamaan, saadaan ne sieltä Airsoftiin, on LVS-nettiä, Fusorista pystytään talouspuolta seuraamaan. Ja sitten on nämä asiakkuushankinnat ja
asiakaspalautteet ja kaikki tämmöiset täällä sitten ulkopuolella. Ja sitten on tietysti AI-kehä, joka nivoo nämä kaikki yhteen ja etsii tietoa sitten koko tästä kentästä, jos sitä tarvitaan, niin hyvinkin helposti. Airsoftin Assetin ominaisuuksista, no tietysti asiakashallinta, tarjouslaskenta, erinäköiset tuoterakenteet, tuotepaketit saadaan hyödynnettyä tarjouslaskennassa, eli me voidaan antaa vaikka kiinteistöhuollon tai siivouksen hinnat, ja se paketti sisältää tiettyjä niin kuin rivejä sitten. Paljon helpompi tehdä tarjouslaskentaa muun muassa. Tilausten hallintoja, tilauskalenteria, eli tämmöisiä työjohtajan näkymiä, tuntikirjaukset, työajan seurantaa on, mobiili tietenkin täytyy olla, töiden raportointia, LVS-rajapinta, kierrosten hallinta, myyntilaskutukset, ostolaskujen käsittelyt, pystytään kohdentamaan tilauksia asiakkaille, kierrättämään ostolaskuja, dokumentointi, palkkaraportit pystytään lähettämään taloushallinto-ohjelmiin, tai sitten ihan puhtaasti palkan laskenta, palkkaus.fi kautta pystytään ohjelman sisällä suorittamaan. Varastonhallinta, merkittävä osa-alue, mitä kiinteistö ja toimii hyvin tuo varastohallinta, mikä sitten taas kiinteistöhuollossa on ollut vähän kanssa semmoinen monessa toiminnallisjärjestelmässä, ei ole ollut sitä, eikä aina ole kovin laajaa. Erinäköisiä tehtävien hallinta, eli voidaan laittaa itselle tehtäviä, muille tehtäviä ja muistutuksia. Erinäköiset verottajan ilmoitukset pystytään tekemään. Kannattavuuden seurantaa, muita liiketoiminnan mittareita ja erinäköistä kulutusseurantaa. Ja alla näkyy hiukan, että mittavaan toi kumppanuusverkosto myös ja kasvaa koko ajan. Yes. Nyt voitaisiin katsoa tuosta semmoinen video. Tämä on semmoinen noin, mitä tämä mahtoi 13-14 minuuttia pitkä olla. Tässä käydään vähän eri ominaisuuksia läpitte. Ja nämä on niitä ominaisuuksia, joita me nyt on ohjelmassa jo, tai osa niistä muun muassa. Niin katsotaanpa ne tuosta läpitte, niin palataan sitten. Työpöytänäkymä on hyvin informatiivinen ja mikä parasta, jokaisen käyttäjän muokattavissa henkilökohtaisesti. Eri käyttäjäryhmille voidaan tehdä oletusnäkymiä, jolla saadaan rajattua, mitä eri käyttäjäryhmät saavat nähdä työpöydällään. Tässä esimerkiksi tapauksessa muun muassa asentajilla on hyvin suppea näkymä verrattuna pääkäyttäjiin, joilla muun muassa näkyy yrityksen myyntiä, laskutusta ja niin edelleen. Työpöydälle saat näkyviin myös kartan, jossa näkyvät yrityksen tilaukset sekä kalusto ja koneet, jos teillä on paikannus esimerkiksi käytössä. Kartalta pääset suoraan tilaukselle. Työpöydälle saat myös näkyviin tehtäviä, joita pystyt luomaan ohjelmasta eri paikoista. Ne saat näkyviin suoraan työpöydälle. Saadaan näkyviin myyntiä, myynnin tilastoja, tilauksien asennusaikaa, tavoitetta ja toteumaa muun muassa, viimeisimpiä tilauksia, kuormitustilannetta, laskutukseen liittyviä infoja. Työpöydän muokkaus tapahtuu hyvinkin helposti. Voit muokata työpöytää ihan mielesi mukaan, siirrellä ikkunoita, valita kuinka monta saraketta näkyy tai lisätä erinäköisiä raportteja hyvin laajasta valikoimasta työpöydälle.
Airsoft Assetin asiakkaiden hallinnasta pääset asiakaslistaukseen, josta näet muun muassa asiakkaan tilan ja mihin ryhmään asiakas kuuluu. Asiakaslistauksesta pääset asiakaskortille, jossa näet muun muassa heti etusivulta asiakkuuden laskutustiedot, osoitteet, pääset muokkaamaan laskutustietoja suoraan, pystyt hallinnoimaan asiakastietoja, lisäämään huomioita asiakkaalle, pinnaamaan huomiot etusivulle, asiakaskortin etusivulle ja lisäämään yhteyshenkilöitä. Asiakaskortin etusivulle pääset myös lisäämään kommentteja täältä ja pinnaamaan ne näkyviin etusivulle, jolloin ne tulevat asiakaskortille selkeästi näkyviin. Lisäksi kommentit ja huomiot tulevat tilauksille, joita asiakkaalle tehdään. Silloin ne näkyy kaikkiaan tilausta tehdessä myös. Tilausta tai tarjousta tehdessä niin selkeästi tilauksen tai tarjouksen tekijälle. Alta näet myös asiakaskohtaiset raportit, josta näet esimerkiksi laskutuksia, myyntiä, tilausten tilannetta tai mitä tahansa, kuten etusivulla, ohjelman etusivulla työpöytänäkymässä. Lisäksi saat tehtyä tehtäviä asiakaskohtaisesti ja tehtävät tulevat myös koko ohjelman etusivulle silloin näkyviin. Pystyt aikatauluttamaan tehtäviä, lisäämään tehtävän tyypin, soittotehtävä, pystyt laittamaan tehtävälle nimen, soita isännöitsijälle, määräpäivä, 18. päivä ja soita isännöitsijälle ja kysy tarjouksen perään. Tehtävät pystyy myös linkittämään Googlen kalenteriin tai Microsoftin Outlook-kalenteriin, mikäli rajapinta on muodostettu. Tarjouksesta sopimukseksi. Lähdetään tekemään uutta tarjousta asiakkaalle. Valitaan asiakkaan tiedot. Valitaan tilaustyyppi. Tehdään kiinteistöhuollon kuukausisopimustarjousta tarjousriveille. Kuvassa näkyy hyvin yksinkertainen tarjouslaskuri. Tämä voidaan tehdä myös yksilöittäin tai tehdäänkin yksilöllisesti jokaiselle yritykselle ja kaikilla yrityksillä voi olla omat arvot, mitä tänne heitetään. Mutta heitän tänne nyt satunnaisesti arvoja. Saadaan kuukausihinta ja asennusaika kuukausittain. Tallennetaan laskenta. Ja tämän jälkeen ollaan valmiita esikatselemaan tarjouspohjaa. Dokumenttieditorilla pystytään tekemään yksilöllinen tarjouspohja. Tässä on demoympäristöön tehty tarjouspohja. Tulostuu haluttavat tiedot tarjoukselta. Tarjous on valmis lähetettäväksi asiakkaalle. Lähetetään tarjous. Voidaan tarvittaessa lähettää myös Airsoft Signin sähköiseen allekirjoitukseen tai luoda PDF tai lähettää sähköpostitse asiakkaalle suoraan. Lähetetään tarjous asiakkaalle. Asiakas hyväksyy tarjouksen. Palaamme avoimet tarjoukset sivulle. Lähetetään ensin sopimus asiakkaalle. Ja lähetetään se Airsoft Signilla allekirjoitettavaksi.
Tässä sopimus allekirjoitettavaksi. Ja lisätään allekirjoittajat. Ja lähetetään allekirjoituspyynnöt, kun kaikki allekirjoittajat on lisätty. Kun sopimus on allekirjoitettu, niin siirretään tilaukseksi. Ja tilaus löytyy tästä. Tilauksen elinkaari assetissa. Uuden tilauksen luonti. Asiakkaan nimi. Tai voidaan lisätä myös uusi asiakas. Valitaan tilaustyyppi. Tehdään tässä tapauksessa huoltotyö. WC:n hanaa vuutaa juuresta käytettäessä. Resurssoidaan tilaus suoraan tekijälle. Valitaan tekijä ja tehdään se tämän päivän työmääräimeksi. Voidaan määritellä myös huoneisto, mihin työtilaus tehdään. Tallennetaan tilaus. Mobiilinäkymässä huoltomies ottaa tilauksen. Avaa tilauksen, jota menee tekemään. Kivimuuri. Aloittaa työskentelyn kohteessa. Lähtee aika rullaamaan. Ylhäällä näkyy kohde, huoneisto. Sitten siellä on tilaustiedot. Omat työvaiheet, mitä tilaukselle on merkattu. Tilauksen lisätiedot. Toimitustiedoissa näkyy työtunnit, mitä tilaukselle on tehty. Tilausrivit. Kulut, dokumentit ja kommentit, mikäli tilaukselle semmoisia on tullut. Tässä tilauksessa tehtiin huulitiivisteen vaihto, niin lisätään tuote. Laitetaan tuoterekisteristä ensin tuntityö. Ja lisätään 1 kappale tilaukselle. Tai voidaan myöskin lisätä tuote vain kirjaamalla tuotteen nimi tähän. Laitetaan hinta. Ja kappaleyksikkö. Kun tilaus on tehty valmiiksi, lopetetaan tuntikirjaus ja annetaan asennuspalaute. Vaihdettu hanan huulitiivisteet, testattu, ei vuoda. Voidaan palata työpöytänäkymälle. Mitä työtilaukselle tapahtuu tämän jälkeen, mitä työjohtaja voi tehdä, niin toimituskalenterilta avataan tuo äskeinen tilaus. Puhutaan tästä tilauksesta. Se näkyy tilauksen perustiedot ja avataan tilaus. Heti etusivulta löytyy tilausrivit. Nämä tulevat laskulle. Kommentit, tehtävät, lisätiedot, sisäiset muistiinpanot löytyy täältä. Työvaiheesta löydetään kaikki työmääräimelle kirjatut työtunnit ja täältä ne pystytään myöskin hyväksymään. Ja voidaan sulkea työvaihe laskutusta varten. Talousvälilehdeltä löydetään tilauksen kannattavuuslaskelmia. Ja kaikki tuntityöt kirjautuu tänne alariville. Tilaus laskutetaan toiminnot, lasku tai arkistoi. Ja tilaus siirtyy laskujen hallintaan keskeneräiseksi laskuksi.
Avataan lasku. Varmistetaan, että laskutustiedot on oikein. Varmistetaan, että rivit on oikein, laskutusrivit. Ja voidaan lähettää lasku. Pääset tarkastelemaan saapuneita ostolaskuja. Pystyt katselemaan laskua, laskun tietoja. Pystyt kohdistamaan joko koko laskun tilaukselle tai rivikohtaisesti lisäämään tilausrivejä tilaukselle. Sekä liittämään ostolaskun kuva myyntilaskun liitteeksi. Pystyt myös kierrättämään laskuja ennakkoon määriteltyjen kierrätyspohjien mukaisesti. Tai muokkaamaan tarkastusryhmiä myös tässä näkymässä. Ja lisäämään kommentteja, jos halutaan jotain erityistä huomiota kiinnittää johonkin ostolaskun kohtaan tai tarkastukseen liittyen. Ostolaskun kohdistuksen jälkeen ostolaskurivi tulee kyseisen tilauksen talousvälilehdelle ostolaskuihin toteutuneena kuluna sekä näkyviin tänne talousvälilehden alle, josta pääset tarkastelemaan vielä ostolaskua tarpeen mukaan. Yes. Siinä oli nyt ihan murto-osa tämmöisiä niin kuin päällimmäisiä ominaisuuksia. Paljon on kaiken näköistä vielä, mutta siihen ei tässä kohtaa aika riitä, että sitten erikseen privaatti showtsit niistä. Mutta mä voisin tuosta vielä Työpöytän näkymä on hyvin informatiivinen ja mikä paras näyttää ton käyttäjän muokattavissa henkilökohtaisesti. Seuraavaan slaidiin. Noin. Elikkäs mennään vähän näihin uudempiin ominaisuuksiin. Ei ole vielä valmiina, täysin valmiina, mutta tulolla. Ja tässä on nyt muun muassa nyt tämmöinen UI-suunnitelma siitä, että miten se tulee toimimaan sitten meillä tuossa. Kovasti työstetään tätä jo. Eli täällä nyt yleensäkin kierrostyöt, eli joka nyt tietää nämä aurauskierrokset, hiekotuskierrokset, roskakierrokset, liputuskierrokset, vartiointikierrokset tai kiinteistökierrokset, ihan mitä vaan, kierrosluontoisia töitä. Virasurissa niistä puhutaan lenkeissä, mutta meillä kierroksista. Eli semmoisia tehtäviä, mitkä tehdään vaikka päivittäin tai 3 kertaa viikossa tai mitä vaan, mutta mitkä aina uusiutuu sitten tietyn väliajoin. Ja tästä nyt ensimmäisenä luodaan kierrostyyppi. Annetaan sille nimi esimerkiksi liputuslenkki ja lisätään kierrostyyppi. Ja nyt meille tuli tämmöinen kierrostyyppi tänne näin, nimeltä liputuslenkki. Lisätään ensimmäinen kierrospohja, esimerkiksi keskustan lenkki, jolloin tuli yksi tämmöinen sarake keskustan lenkki. Ja näitä voi tähän tulla sitten vaikka itäinen puoli, läntinen puoli, mitä tahansa näitä kierrospohjia. Lisätään sinne henkilöt, ketkä ne tekee, ja alle saadaan myös lisättyä tietysti kohteet, jotka tähän
tähän kierrokselle kuuluu. Täältä saadaan suodatettua asiakkaat, jotka sitten suodattuu niiden mukaan tuohon viereen, ja josta saadaan valkattua, että mitkä sinne lisätään. Ja silloin ne tulee tuohon alle. Asetuksista päästään muokkaamaan kierroksen asetuksia, muokkaamaan nimeä, erinäköisiä laskutukseen liittyviä asioita, muun muassa antamaan kierrokselle oletustuotteet, jotka voi olla joku kiinteä hinta, että määrä on vaikka 3 kappaletta jotain kiinteätä tuotetta tai kiinteä määrä sille. Voidaan ottaa asiakkaan lisäkentästä, eli jos vaikka että tälle kuuluu nytten tai tämän asiakkaan joku hinta on jotain, se pystytään antamaan. Tai sitten esimerkiksi niin kuin tuntityö, että tältä asiakkaalta laskutetaan ton verran tuntitöitä. Tai siis, että tulee tuosta työajan seurannan mukaan. Eli pystytään joko tekemään kaikille asiakkaille sama hinnoittelumalli sinne, tai sitten asiakaskohtaisesti pystytään vielä määrittämään. Eli jos yhdelle asiakkaalle sieltä laskutetaan kiinteät hinnat, että tämän lumihommat laskutetaan käyntikertaisesti tämän asiakkaan tuntilaskutuksella, niin näitä pystytään muokkaamaan myös siellä sitten. Tosta. Sitten tulee näkymään, että jossakin on euron kuva ja jotain valuutan kuva jossain ei ole, niin päästään siitä käsiksi. No sitten tulee mobiiliin tänne kierrokset. Tulee mobiilikäyttäjille, äsken me luotiin ne kierros, ja nyt se tulee tänne mobiiliin tekijälle. On omat kierrokset, muiden kierrokset. Pystytään aloittamaan koko kierros, jolloin lähtee, jos vaikka joku tekee pelkästään esimerkiksi auraustöitä, niin se aloittaa sen koko lenkin, niin hänellä rupeaa kertymään työaikaa siitä, mikä saadaan sitten taas tuonne työn seurantaan ja tuntiraportteihin tai mahdollisesti palkkaukseen. Näkyy työntekijät, ketä siellä on, työskentelee, ja sitten näkyy kohteet. Pystytään joko aloittamaan ja lopettamaan, tai sitten pystytään suoraan laittamaan valmiiksi. Ja tuossa kohtaa yleensäkin tämä kerryttää siis työaikaa nyt koko kierrokselta, kun se aloitetaan se koko kierros ja lopetetaan. Ja sitten se kerryttää myös kohteittain työaikaa, jotta me nähdään myös, pystytään sitä kannattavuutta seuraamaan. Eli paljonko tälle kohteelle on mennyt aikaa. Ja nimenomaan sitten sillä tavalla, että jos siihen vielä liittyy joku toinen tekemään sille samalle kohteelle, niin se kerryttää niiden 2 henkilön työaikaa. Ja lisäksi myös, että jos se on vaikka, että toinen tulee sitten jonkun isomman koneen kanssa tekemään siihen hommia, ja siellä on aikaisemmin ollut pienempi kone, niin myös siitä, että silloinhan niiden kustannukset on eri, ja niistä kertyy sitä tietoa sinne, että mikä se kulu sille asiakkaalle on. Ja siirtymäajat saadaan tietysti siitä kokonaisajasta, ja sitten kohteet vähennetään, niin niiden erotuksesta tulee siirtymäajat. Saadaan lisätty tuotteita sinne, vielä lisäksi sitten laittamaan selostetta. Ja nimenomaan, että joku toinen pystyy aloittamaan myös sen saman kohteen vielä lisäksi, eli siellä pystyy kuinka monta vaan tekijää tekemään siellä, ja se kerryttää kaikilta työaikaa. Lisäämään tuotteita, täyttämään dokumentin esimerkiksi jossain vartiointikierroksilla, että jos tehdään tai siivouskierroksilla havaitaan jotain, niin pystytään täyttämään dokumentti siitä. Tai peruuttamaan tilaus. Tai kuittaus. Ja pystytään ohittamaan tietenkin. Näin. Siinä lyhykäisesti kierroksista. Eli ekaksi luodaan kierrospohjat, jonka jälkeen päästään tekemään se kentälle sitten.
Yes. Sitten on vielä kulutuksen seurannasta. Kulutusseuranta tulee tänne kiinteistöhallinnon alle asiakaskortille ja valkataan tila, jonka kulutuksia halutaan seurata, tai jos halutaan seurata noita koko yhtiön mittareita, niin se saadaan myös siitä valittua. Saadaan katseltua eri mittarityyppejä ja tietysti rajattua eri vuoteen. Saadaan vertailuvuodet näkymään tuohon graafiin, ja tietysti nuo eri mittarityypit tulee tuohon vielä sitten, mitä pystytään graafissa sitten vaihtelemaan. Tulee eri mittarilukemat, jotka on viimeiset mittarilukemat, jotka on luettu, tulee alle. Ja pystytään hallitsemaan mittareita. Rajaamaan tilan perusteella sen ensiksi siitä ja avaamalla sitten mittarin. Voidaan muokata mittaria. Tai voidaan vaihtaa se mittari, jolloin se luo uuden mittarin siihen sitten. Ja sitten mobiilinäkymä mittariluennasta. Valitaan asiakas, tila, mittarityyppi, mitä halutaan lukea. Ja koska luetaan. Siinä näkyy mittareiden määrä, joita on ja mihin ei ole vielä lisätty. Hyvin yksinkertaisesti lisätään lukemat, lisätään lukema ja myöskin päästään vaihtamaan mittaria sitten kentällä. Ja alle tulee viimeisimmät lukemat, joita on luettu. Ja nostaa aina päällimmäiseksi ensimmäiseksi sen mittarin, joka on vielä lukematta. Jep. Eli siinä semmoinen hyvin suppea purasu aiheeseen. Kuten sanottu, paljon olisi ominaisuuksia vielä mitä voitaisiin ylpeänä esitellä, mutta nyt rajattiin se näihin. Mutta tulee tosiaan kyllä ihan merkittävä muutos kyllä monen semmoisen asian, mitä kiinteistöhuolto NRP:ssä ei ole pystytty aikaisemmin mun mielestä ainakaan tuomaan asiakkaiden käyttöön. Ja jos teitä nyt jäi puhuttelemaan tämä kiinnostamaan, niin olkaa yhteydessä. Muutenkin, jos kaipaatte lisää infoa, lisää esittelyä, niin ehdottomasti ei muuta kuin luuria kouraa soittamaan tai laittamaan sähköpostia joko mulle eli Jarno Juhalalle tai sitten Hännisen Samille meidän myyntiin. Niin moni varmaan Hännisen Sami tietääkin, niin ei muuta kuin jompaan kumpaan, niin saa kyllä lisäinfoa ja demotaan ja näytetään ja esitellään, keskustellaan lisää. Jees. Ja jos tekoälypuoli kiinnostaa, että mihin ollaan menossa, niin meikäläisillekin voi tuohon alempaan osoitteeseen laittaa viestiä tai soitella, niin mielellään keskustele aiheesta. Kyllä. Kiitoksia kaikille, kun pääsitte mukaan. Tallennehan tulee tästä sitten vielä perässä, eikö niin, Matti? Kyllä, joo. Tällä viikolla lupaan laittaa tallenteen kaikille. No niin. Ilmoittautuu mukaan. Ja näitä nyt tulee sitten, pidetään näitä webinaareja tässä nyt sitten tulevaisuudessa, niin pyritään pitämään noista ominaisuuksista vielä tarkempia webinaareja
Airsoft Assetin osalta tästä nyt. Pyrittäisiin, että 1 per kuukauden tässä tulisi, toki sen tulee kesäväliin sitten se vähän muuttaa. Että ruvetaan näitä niin kuin lanseeraamaan nyt ominaisuuksittain myös esille sitten. Eli tervetuloa myös jatkossa mukaan. Jees. Ei muuta kuin, voisi sanoa, hyviä vapun odotuksia näin pääsiäisen jälkeen, kun just pääsiäistä päästy. Ensi viikollahan se on. Kyllä, just näin. Kiitoksia kaikille osallistujille. Kiitoksia. Yes. Moi moi. Moikka. Moi.